Et sitten kun miehet halus, että kun uskalsi mennä pitkälle, ettei ryssä oli perättä, niin ne painu siihen veteen kanssa. Sitten sun vaatteetkin tuli märäksi, kun ei se ollutkaan kuivaa, että sä oot niiden päällä ja ne pitää sut veden yläpuolella. Oliko se niin kuin jonkunlainen suo? Niin, niin, mutta kun se oli sellaisia kauhean ohuita ne vairajutut ja monta kertaa niin niitä ei näkynyt paljon mitään, sitten kun siitä kun otti vain, niin sitä oli kulmaa siis vettä, se on ihan hienoa. Mutta se on kyllä kurjaa sekin siinä. Yrittää levätä vähän. Niin makaa vedessä. Vedessä. Joo, se on ollut. Ja kylmä varmaan. Ja kylmä. Joo. Joo, niin kai. Mikäs se on? Ei, mä vaan katsoin niin kuin e-mailia, niin mä vaan katsoin sitä, että mitä on. Mutta ne oli vaan ne valokuvat, mitä mä näytin sulle. Ai ja. Yeah. Onko sä Sorry, en tarkoittanut podcast. Onko tuo uusi? Ei, nää on, mulla on ollut. Hyvät vehkeet. Joo. Haluat sä siihen vettä? Kahvia lisää, äiti. Ei mulla. Haluatko sä lisää? Ei. Sulla on vielä. Anteeksi. Mä en ymmärtänyt. Mä ajattelin, että ei ala märättä. Joo, ei se ole hyvä. Yeah. Jep. Tuliko se nukuttua sitten, kun siellä makas? Ei oikein varmaan. Joo, kurjaa. Kurjaa oli, joo. Ja tavatko sitä yöllä, kun rupesi, kun siis niin kuin sanotaan esimerkiksi sulla, jos sä oot tehnyt siellä ja siellä tuo ihmisiä tulee tuolle, että ei se ole mitään. Sitten kun jos rupeaa tulemaan, niin sä ajattelit, että no ei siellä varmaan paljon. Sitten yhtäkkiä niin siellä ei tule mitään muuta kuin niitä sellaisia. Ryssiä? Joo. Vaan? Joo. Ja paljon. Ja paljon. Joo. Kyllä. Joo. Siltä se ainakin kuulosti, kun olet puhunut. Mä kun menin yöllä mukaisin nukkumaan, niin mä ajattelin, että tämä varmaan, että tuohon kun äkkiä menee, niin se voi olla hyvä. Ja kun se menee näin, niin se onkin ihan pelkkää vettä, se koko juttu, se pohja. Joo. No kyllä ne oli sikamaisia ja aikoja. Joo, niin varmaan päiviä. Se oli kyllä melko varmasti. Ei ole, on nyt parempiakin päiviä ja siihen juttuun paranoja ihmisiä, niin ne oli paljon kätempi päästä siihen. Ja sitten kun alkoi tulla lämmintä, tai siis valkoista, kun se on. Ai, lunta? Ei. Siis päivä, niin kuin rupesi. Okei, anteeksi. Sitä ei voi tehdä mitään muuta ja sitten rupeaa, tuosta se on lähtenyt, sitten rupeaa äkkiä katsomaan, kun se piti ei sellaisessa jutussa olla, että joku löysi sen ja sitten yhtäkkiä se voikin löytyi se joku 3-4 ja 3-4, siis toista kaveria? Joo, niin kuin suomalaisia. Tämä tarkoittaa, että sun omaa satsia. Joo, mäkin olin niissä samoissa. Ja mulla oli vielä paha juttu. Mä kuolin niitä monta kertaa. Ei kuollut, mutta laukeri. Siis 4-5. Niin kuin, mä en ymmärtänyt, että 4 kertaa niin kuin mitä? Siis niin kuin, sieltä löytyi, kun toiset... Siis toiset, jotka oli kuollut. Joo. Voi sentään. Niin.